Heippa hei! Mulla on nyt teidän plannerointia ensi viikkoa varten, joka siis on mun esikoispojan 12V-synttäri viikko. Ja tämähän tarkoittaa siis sitä, että mä olen ollut äiti 12 vuotta. Siihen on mahtunut kaikenlaista. Ja mun tämä synttärisankari selas noita mun tarrakansioita. Ja mä siinä sitten istuin vieressä ja sanoin, että jos joku kitti oli semmonen, mikä ei ehdottomasti sovi, mutta hän halusi sitten jotain synttäriteemaista. Ja hän valitsi tämän, mikä vähän yllätti mut, koska tää on aika tämmönen värikäs. Hän tykkää tummansinisestä ja Marvelista ja Batmanista ja mistä tommoset 12-vuotiaat pojat nyt tykkää. Niin hän tykkää semmosista asioista, mutta hän päätti, että hän haluaa tämän. Ison planeerin synttärikitti on sitten on vähän tummempi ja ei yhtään synttäriteemainen, mutta hän valitsi sen, joten se näkyy sitten jossain vaiheessa muutaman viikon päästä. Mutta tää on tosiaan Lucinda Charlotte Designilta, tilattu joskus tosi kauan sitten, vielä tosi vanhaa kittirakennetta. Tää on tämmönen sateenkaariteemainen, täällä on tämmösiä yksisarvisia ja jotain. Sen mä tiedän, että tätä mä en ainakaan ole tulossa käyttämään. Voi olla, että myös nämä silmätyypit jää pois. Mä en ole vielä ihan varma. Seuraavalla sivulla täällä on näitä viikkolistoja, päivän peittotarroja ja sitten on näitä tämmöisiä funktionaalisia trackereita ja mitä lie. Täällä on dekoja ja viikonloppubanneri, leffamarkiisi ja sitten on listoja. Ja sitten on alavasit ja yksi extra full boxi, mikä oli tapana olla. Ja tää mä ajattelin käyttää tonne synttäripäivälle ja kirjoittaa siihen vaan sitten ihan sankarin nimen ja iän ja laittaa siihen jonkun tarran. Lisäksi mulla on paperiflamingon mä yritän avata tätä Keijuvalo kakkosta, joka on kirkkaalla. Ykkönen on vasiteippiä, kakkonen on kirkkaalla. Kolmosesta en tiedä, koska siitä ei ole vielä suunnitelmissa. Mutta tää on liila foililla ja mä ajattelin, koska tässä kitissä on liilaa, niin se sitten menisi ihan kivasti. Saa vähän jotain ekstraa tähän alavasiin, koska se on tosiaan aika tylsä. Se on tommonen ruudukkokuvioinen, noin nyt se tarkentaa. Ja siinä on jotain glitteriä ja jotain vesiväriläiskiä. Mutta mä ajattelin, että se olisi vähän kivempi, että siinä olisi jotain ekstraa. Ja tämähän on tosi leveä tää vasi tähän, joten mun on pakko leikata muutama, kunhan mä löydän multa jonkin veitsen. Tuolta löytyy veitsi noin. Niin vähän sitä ohuemmaks. Katsotaan se. Mä heti kun mä oon saanut nää leikattua, niin sit mä pääsen höpöttelemään. Ehkä mahdollisesti jotain asiaakin. En välttämättä, mutta mä voin aina yrittää. Noin. Tosiaan, synttäriviikko. Meillä nyt ei oo sen kummempia suunnitelmia tätä synttäriviikkoa varten. Muuta kuin sitten tietenkin viikonloppuna sitä juhlistaa jonkun verran. Meillä nyt ei mitään sen isompia juhlia ole eikä mitään. Mutta jos nyt tekis vaikka kakkua. Mä en edelleenkään ole tehnyt sille 10 vielä synttäreiden kunniaksi kakkua. Koska en ole jaksanut, olen ollut laiska. Ollaan kyllä herkuteltu kaikilla muilla jutuilla, mutta kakkua en ole tehnyt. Vähän on huono omatunto siitä, mutta sellaista se on aina välillä. Ja tämä synttärisankari, miten ihmeessä mä oon leikannut. Tämä synttärisankari haluais korvakorut. Synttärilahjaksi. Se on puhunut niistä nyt tosi kauan. Ekan kerran mä olen kuullut korvakoruista joskus 4-5-vuotiaana. Mutta silloin se on ollut ihan siis puhtaasti semmoista höpö hommaa. Että ei ole edes tarvinnut ottaa sitä tosissaan. Mutta nyt viimeisen vuoden ajan se on puhunut siitä jatkuvasti. Siis ihan siihen asti, että
on tehnyt mieli sanoa silleen, että on hiljaa, mä eikö kuulla sua enää, mutta mä vieläkään oo ihan sata varma, että miten tosissaan hän nyt oikeasti on tästä hommasta, mutta hän haluaa kuulemma korvakorut. Ja mä sitten sanoin, että jos sä nyt ihan oikeasti ne haluat, niin sä otat ne molempiin korviin, että jos niille käy jotakin, niin sit sulla on aina se vara siinä jo valmiina. Ja niitä pitää hoitaa ja sitten mä sanoin siitä, että hän pelkää neuloja. Ja nyt meni vähän syvälle toi mun viilto. Meni tonne toiselle puolelle sivuun. Yps. Hän pelkää kaikkia neuloja ja kaikki tommosia. Tai se nyt ei oo semmonen niinku megafobia. Noi, nyt se on vähän kivemmän näköinen toi. Mutta se on semmonen, että hän ahdistuu niistä. Niin mä olin vaan sillä, että niin no mitä sä luulet, että ne korvikset laitetaan, että kun ne joko ne ammutaan siihen korvaan tai sitten ne laitetaan lävistäjällä semmoisella neulalla, että miten sä luulit, että tää homma tapahtuu? Ja sit hän oli, että no mut et kyllähän sen kestää, että laitetaan sit samaan aikaan ne. No ei se nyt oikein onnistu, että se on ensin toinen korva ja sit se on toinen korva. Mä tiedän, että hän ei uskalla sit lähteä sinne enää toista kertaa, jos hän ottaisi vaan yhteen korvaan ja miettisi, että haluuko toiseen. Niin sen takia siis mä sanoin hänelle, että sun on otettava nyt molempiin sitten kerralla, että sen toisenhan voi sitten antaa mennä umpeen, että jos tuntuu, että yksi on parempi, mutta mä tykkään semmosesta balanssista, että on tasaisesti kummallakin puolella. Niin hän sitten, että okei, no että jos mennään ottaa ampumalla, mehän otettiin siis ampumalla tolle meidän tytölle. Mulla on täällä foilikansio. Mä kaivan täältä, jos mä löytäisin jotain. Täällä on nää, mitä mä käytin tossa jossain viikossa, mutta ne olikin sit liian ärtsyjä, koska mulla oli niin hempeä se viikko, näitä Randy Dot Plansin näitä, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt käyttää nää. Mä saan vähän ekstraa tähän synttäriviikkoon. Tässä nää toivottavasti ei ole liian tujuja. Niin, otettiin ampumalla tosiaan ja mä tiedän, että tää jakaa tosi paljon mielipiteitä. Mä en nyt kenenkään hyväksyntää tähän asiaan hae, mutta en enempää halua, että hoidetaan asioita ampumalla mun lasten korviin tyhjärki. Vaan että jos tosiaan nämä isommat korviksia pyytää, niin ne käydään ottamassa lävistäjällä. Ja ne laitetaan semmoiseen kunnon tyyliin. Ja jos jossain vaiheessa pikkuneiti haluaa lisää teini-iässä koruja, niin ne hoidetaan lävistäjällä eikä ampumalla. Mutta siis, niin, mä nyt en kaipaa tästä mitään moralisointia tai mitään. Tiedän, että se on huonompi vaihtoehto kuin lävistäjällä laitto, mutta se on ollut tämä mennyt ja pikkuneiti voi hyvin, että hänen korviin ei onneksi tullut siitä mitään. Noin. Okei. Okay. Mutta tosiaan tällainen on nyt meillä harkinnassa, että saisiko tuo meidän nuori herra mahdollisesti. Niin tosiaan muuten, tää on se kitti rakenne, missä ei ollut mitään puoliboksia eikä mitään boksia. Okei. Lisäksi mä kaivoin mun tuolta foilikansiosta tämmösen kasan foilitarroja. Mulla on tämmönen iso synttäriteemainen tällainen, tietenkään se ei foili näy kunnolla, koska sehän osuu vaan pelkästään tuohon rengasvaloon. Vähän tosta näkyy. Niin
niin tota, tämmönen, niin mä ajattelin, että nämä vois olla kivoja sitten tohon käyttää. Mut joo, korvakorut. Jos teillä on poikia, joilla on korvakorut, saa jakaa kokemuksia. Tai jos teillä on puoliso, miespuolinen puoliso, niin saa jakaa kokemuksia siitä, että tota, millaista niiden korvisten kaa on ja siis, että millaisia koruja on. Et alkuuhan nyt tietenkin, jos me käydään ottamassa ne, niin alkuunhan ne on tota, jotkut tosi tosi simppelit. Et ei kuulemma missään vaiheessa halua mitään sen kummempaa. Ihan vaan korut. Mä en oikeesti edes tiedä. Tää mun... Okei, mä menen tonne perjantaille, koska mä en pysty antaa sen olla. Niin tää synttärisankari on tuolta sen pikkusiskolta. Pikkusisko tosiaan sai silloin viime kevään ja kesän siinä ennen kuin tuli ne liian lämpimät ilmat. Noin. Niin tota, kävi ottaa jo ne. Menee jo ihan senat sakasin. Mä haluan laittaa tämmösen, niin mun ei tarvi kirjoittaa. Noin. Siinä lukee happy birthday. Jotenkään se ei näy, jos mä kirjoitan vaan tohon ton Duden nimen. Ja sitten mä haluan laittaa siihen jonkun tämmösen. Niin tosiaan, kun pikkuneiti sai silloin viime vuonna ne korut, niin tää sankari on sitten kysellyt tuolta pikkusiskolta, että kauanko se sattui ja paljonko se sattui ja miltä se tuntui ja blä blä blä. Ja mä vaan sanoin silleen, että kun jokainen tuntee sen vähän eri lailla, että eihän se nyt voi tolleen niin kuin vertailla sitä ja teille laitetaan eri lailla se noin. Jes, okei. Nyt se on tosi ihana. Jes, okei. Jes. Pitäisiköhän mun vaan lätkiin nää full boxit jotenkin tänne. Niin, en mä oikeasti edes tiedä, mitä mä selitän. Höpisen jotain ja missä ei oo enää mitään päätä, eikä mitään häntää, eikä mitään punaista lankaa. Mä olin siitä sanomassa, joo, että kun hän on kysellyt siltä pikkusiskolta, että miltä se tuntuu ja sattuu se tosi paljon ja sellainen, että luulisi, että sulla olisi vähän isompi kipukynnys kuin tuolla 4V:llä oli. Pikkusisko siihen vaan tuumasi sitten, että se sattui vähän aikaa, mutta sitten mä sain 2 isoa jätskipalloa. Että se siitä. Tähän tämä mun esikoiseni tuumasi, että kai hänellä on sitten ne jätskit siinä äitin kädessä naaman edessä odottamassa, että hän saa ne heti, kun ne on pistetty ne reijät. Että hänen ei tarvii odottaa, mä vaan nauroin. Ei todellakaan. Se on nyt kävelemään sinne jätskipaikalle ennen kuin sä saat. Mut joo. Mut en tiedä. Hän haluaisi korvikset ja mikäpä mä olen kieltämään. Hän kuitenkin täyttää nyt 12, niin koen, että hänellä on ihan semmoinen sopusuhtainen itsemääräämisoikeus omaa kroppaansa kohtaan. Mutta mä haluan, että se tehdään sitten silloin hyvin, eikä tota käytäisi ampumassa niitä, vaan että hän nyt ihan sitten pääsisi tutustumaan tähän oikeaan tyyliin, millä tavalla ne korut ehkä jopa kuuluisi laittaa. Mulla itselläni on 2 reikää kummassakin korvassa. Mulla ei ole muita koruja. Ja ne on molemmat laitettu ampumalla. Ja tota, ehkä mä käytän vielä tämän popparin, koska tää on niin söpä. Ja mulla on 1 reikä mennyt hermon läpi, mikä on todella kivuliasta.
laittaa korvissa paikoilleen. Ja mä en oikeesti... Mä inhoon sitä kipua. Se tietenkin mulla on ollut... Mä ensimmäiset korvikset sain muistaakseni 5-vuotiaana. Ja sitten ne toiset korvikset mä sain... Mitäköhän mä olin? Ehkä 13-vuotias. Ja tää 13 on se, kun mä sain sen siitä hermon läpi. Sen mä muistan, missä se laitettiin. Se oli kampaajalla. Heillä oli siellä ampumakone. Ja se laitettiin siellä. Ja se meni hermon läpi. Ja mä itkin. Koska se sattui. Mä en ollut siihen hetkeen mun elämässäni varmaan ikinä koskaan tuntenut semmoista kipua, mikä siitä tuli, kun se meni sen hermon läpi. Se oli jotain ihan järkyttävää. En liioittele. Ja yli 10 vuotta meni ennen kuin se kipu hälveni siitä joka kerta, kun laittoi sitä koruu. Sillä oikeesti siis välillä vieläkin, ja siitä on melkein 20 vuotta, kun se on laitettu. Tuntuu sitä kipua. Mutta ei enää onneksi niin usein, että se ei ole semmonen, mutta juman suikka sentään, sanon vaan. Se oli ihan kamalaa. Niin mä toivon, että jos sitten noille... Mitenköhän mä merkkaisin noin? Tää on vähän hankala, kun tässä on näitä. Ehkä mä laitan nää tohon jatkumoksi tolle kakulle. Niin sen takia mua ihan vähän ahdisti viedä silloin viime kesänä pikkuneiti laittamaan ne korvikset. Mut että se nainen, joka hänelle laittoi, niin se oli tosi kokenut laittaja. Ja oli niinku, se oli tosi hyvä. Varmaan useamman 1000 reikää tehnyt se nainen, niin siinä ei ollut mitään. Tulipas toi hassun näköisesti. Mut joo, tää koko video on pelkkää puhetta korviksista. Joskus näin. Mulla on niin kuuma. Kuume menee sillai ees taas. Ihan sairaan ärsyttävää. Okei, mä haluan laittaa tämmösen. Ihan siis ei minkään takia, mutta mä haluan laittaa sellaisen tänne. Näin. Ihan vaan, että mä saisin täytettyä tätä tilaa ja laitettua tänne jotain juttuja, koska mä tykkään näistä tekoista ihan siikana. Nää on ihan ältsinsäpäin. Mä luulen, että mä laitan tän yksarvisjutun tänne sunnuntaille. Et jos sillä olisikin vaikka jotain kivaa ohjelmaa, niin toi tonne. Noin. Mut joo, tällä viikolla ei ihan hirveästi oo nyt actioneita. Meillä tossa... Mä laitoin tonne ton taikkislavun, vaikka toi ei oo kyllä menossa taikkikseen toi synttärisankari. Olkoon, että mä voin ruksia sen yli. Niin tuolla maanantaina on esikoisen luokkaretki toi vanhempainilta. Mua olisi vähempää kiinnostaa mennä sinne, mutta siis pakkohan sinne on mennä, koska mä mikä tää nyt on, yhdysvanhempi tällä luokalla, niin pakkohan mun on mennä, sillähän voi jättää menemättä. Nehän kattois kierroon siellä, että missä olet, nainen? Mutta niin, mua ei voisi vähän kiinnostaa, mua ärsyttää ihan sikana, että se on kello 5. Kun normaalit ihmiset, jotka ei oikeasti ole semmosessa työssä, mä työskentelen kotona, mutta mun mies esimerkiksi, hän pääsee 16:30.
Ja hänellä kestää tunti vähintään tulla kotiin työpaikaltaan. Niin hänen ei ole mitään mahdollisuuksia edes päästä sinne, koska se on niin aikaisin se vanhempainilta. Välillä voisi oikeasti miettiä näitä vanhempia, jotka on semmoisessa työssä, mistä ei voi vaan lähteä tollai jonnekin kesken työpäivän, vaan että vasta työpäivän jälkeen, niin olisi ehkä ihan kiva, että niitäkin mietittäisi joskus. Nyt mä joudun menemään sinne ja kertoa kaikki sit miehelle uudestaan ja mäpäs teenkin näin, koska toi ei oo menossa tonne taekwondoon tossa synttäripäivänä. Me annetaan tommonen vapaa päivä sille, niin mä laitan tähän tämmösen. Noin! Ja sitten mä haluan vielä käyttää nämä kaksi pikkusuikaletta täältä ennen kuin multa loppuu akku tosta mun patterista. Se rupesi äsken vilkuttamaan punaisella, niin täytyy saada nää äkkiä tänne. Mut joo. Eiköhän tästä ihan kiva viikko oo tulossa. Tää vaan nyt vielä vähän noista korviksista miettiä, että onko se nyt oikeasti semmonen, että mitä hän haluaa, että ei olisi joku muu, mitä ehkä enemmän. Mä haluan kyllä laittaa tän Life is short, eat the cupcake. Mä haluan laittaa tän johonkin. Ehkä tohon torstaille, koska mä en niin hirveästi välitä siitä puksista, kun se on niin häsäinen. Siinä on niin paljon kaikkea. Noin. Ja sitten, jos kuulette ääniä, niin se on tuo minun pikkuneitini, joka juoksee tuossa ees taas. Joku käy tuossa oven takana, niin siellä aukes semmonen. Ei mitään sen kummempaa. Ihan peruselämää. Hehe. Mä haluan kyllä käyttää vielä tän viimeisenkin. Mä saan tyhjän arkin. Ja mä laitan sen tänne. Ja mä oikeasti toivon, ettei tosta kamerasta nyt lopu akku, koska jos siitä loppuu, niin mulle tulee tosi paha mieli. Noin. Mä nyt en tästä mitenkään överi foilattua teet tästä viikosta. Kato taas. Noin. Mä luulen, että tää on ihan fine. Mulla on ihan sairaan huono olla. Mut joo, sellaista se kipenä on. Nyt mä näytän teille vielä nää arkit. Alavasia jäi vähän jäljelle. Ja sit tietenkin näitä, koska nää nyt ei kaikki nää tämmöset seuraavia, mutta ei mahu minnekään. Kaksi fullboxia ja sitten yksi teko, kun se nyt ei vaan mahtunut. Ja listoja. Melko hyvin sain käytettyä. Mut joo, näin. Tosiaan jättäkää tonne alle kommenttiin, että jos teillä on miespuolisia, niin kertokaa kaikki mahdollisia vinkkejä, että minkälaista on olla mies, kenellä on korvikset. Että onko se yhtään sen erilaisempaa kuin naisella. Näin ehkä korut ja muut semmoset. Mut joo. Kiitos seurasta. Nähdään taas. Heippa.